Arejopagilla oli mun mielestä aika mielenkiintoinen pieni viittaus sen Zahari Aardeniin, joka on tämmöinen kristitty, joka selittää, että evoluution toimivuus viittaa sen hienosäätöön. Ja tässä hän nimenomaan ottaa tämmöisen hyvin anti-intelligent design-henkisen asenteen, jossa selitetään, että makroevoluutio on faktaa, ja koska se on faktaa, niin sitten sen täytyy olla hienosäädetty ennalta, ja tätä kautta evoluution oikeassa oleminen ja se, että evoluutio ylipäätään toimii, muuttuu hirvittävän vahvaksi todisteeksi Jumalan olemassaolosta. Tämmöiset ajatukset tietenkin herättää semmoisia hämmästyksiä, koska no, tämä nyt on jotain, johon ei ole totuttu. Mutta sitten kun mä katsoin tätä, niin tämä itse asiassa näytti hyvinkin tutulta. Ja tässähän nimenomaan korostaa sitä, että hyödylliset ominaisuudet on tosi harvinaisia verrattuna kaikkiin mahdollisiin ominaisuuksiin, ja miten hyödyllisten fenotyyppien olisi oltava kartalla vierekkäin, jotta niistä voisi syntyä tasaisesti ylöspäin johtava evoluutiopolku, koska muuten evolutiivinen prosessi ei voi kulkea genotyyppi-fenotyyppipareista muodostuvan tässä evolutiivisen kartan läpi. Eli hän korostaa nimenomaan sitä, että täytyy olla tämmöinen tietty genotyyppi-fenotyyppipari, ja sitten niistä muodostuu tämmöinen hyvin tunnettu ja varmaan tutun oloinen tämmöinen kelpoisuuskartta, mitä sitten kiivetään ylöspäin joko lokaalin tai globaali optimiin. Ja tässä nimenomaan se, että jos jokin ominaisuus on tosi satunnaista ja siellä on paljon sellaisia piikkejä, niin sun on tosi vaikea saada sitä ylöspäin kulkemista. Ja tämä johtaa sitten siihen, että on tavallaan vaikeaa evolutiivisilla prosesseilla saada mitään ylöspäin menevää. Ja tässä on tietysti sitten hän kuvaa sitä, miten ylämäkeen kulkeminen on vaikeaa, koska niitä vaihtoehtoja, joissa on matalampaa tai ei-funktiota, on enemmän kuin niitä ylöspäin kulkevia. Ja sen takia, jos me otetaan vain tällainen random kulkeminen, niin se alamäkeen kulkeminen on useimmiten helpompaa, mikä tietysti korostaa sitä, että minkä takia tarvitaan sitä luonnonvalintaa. Mutta sitten jos ollaan pienen kukkulan lailla ja kaikki on alamäkeen, niin sitten ei oikein ole mahdollista kiivetä ylöspäin. Ja tämä on tämä hänen pointtinsa, mitä hän ajaa tässä. Ja tämä tosiaan semmoinen, että tämä saattaa kuulostaa uudelta argumentilta, mutta tavallaanhan tämä ei ole mitenkään ensimmäinen. Esimerkiksi William Dembskillähän oli nimenomaan tämmöinen samantyylinen ajatus, ja hänen ensimmäinen näkökulmansa oli nimenomaan se, että jotta evoluutio voisi edes toimia, niin sitten meillä olisi vastassa tämmöinen niin sanottu no free lunch -ongelma, missä on nimenomaan se, että jos meidän pitää vaan ratkaista mikä tahansa ongelma missä tahansa tilanteessa, niin me voidaan ratkaista sitä kaikissa mahdollisissa maailmoissa olevaa ongelmaa, koska se vaihtoehtoavaruus on tasainen. Eli jos meidän pitää keksiä joku algoritmi, joka oppii mihin tahansa ongelmaan, niin siihen ei tavallaan ole mitään matemaattista ratkaisua, koska kaikki on ylämäkeä ja toisaalla alamäkeä ja kaikki mahdolliset mallit löytyy sieltä, ja näin ollen se kaikkien mahdollisten ratkaisujen avaruus on tasainen. Eli tässä on tietysti se, että tämä no freelance-teoreema hylättiin sitten tässä yhteydessä aika vahvasti sen takia, että sitä nostettiin kritiikkiä, kun ei sen takia, että ei pidettäisi tästä no freelance-teoreemasta itsestään. Esimerkiksi tämä NFL:n kehittäjät itse olivat kovasti tätä Dembskin asennetta vastaan, ja tietysti kaikki ideystävät uskoivat, että tämä johtuu vain siitä, että Dembski johtaa vääriä mielipiteitä tästä teoriasta, mutta se oli tosiaan ongelmana se, että meillä tätä kaikissa mahdollisissa maailmoissa, evoluutio ei toimi kaikissa mahdollisissa maailmoissa, päinvastoin se toimii hyvin spesifissä. Meillä on yksi universumi, jossa on tietyt luonnonlait, ei jotkut muut, joten no, me ei yritetä ratkaista mitään universaalia ongelmaa. Meillä on selkeästi yhden universumin sisällä domeenispesifit. Sen lisäksi sen sisällä on tietenkin myöskin erinäköisiä tämmöisiä kelpoisuusavaruuksia, jotka on sitten erityisesti maaplaneetalle ja tietyissä maantieteellisissä alueissa olevia spesifiä ongelmia, joten evoluutio ei edes maan päällä itse asiassa hae mitään globaalia toimintaa, vaan se on just sitä, että meillä on pingviinit siellä tietyllä maantieteellisellä alueella ja ne ei todellakaan toimi Saharassa, joten evoluutio ei periaatteessa edes ole sellaisessa tilanteessa, että meidän pitää selittää jotain ultimaattista toimijaa, että meillä ei ole mitään eliöitä, jotka toimivat missä tahansa edes meidän tunnetussa universumissa, saati sitten kaikissa muissa mahdollisissa maailmoissa. Päinvastoin ihminen viedään avaruuteen ilman hyvin tietynlaisia teknologisia laitteita, niin se kuolee siellä.
mikä kertoo siitä, että evoluutio on tuottanut spesifeihin olosuhteisiin tietyt ongelmat, jolloin tämä NFL tietysti sitten oli pakko hylätä, koska ei meillä tavallaan ole järkevää miettiä, että ratkaiseeko vai eikö ratkaise evoluutio jotain ongelmaa kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Toinen, mikä tässä on sitten tullut vastaan, on tämä Douglas X, joka on kertonut hyvin samantyyppisiä asioita kuin tämä Arden, eli hän on ollut ID-puolella sitä mieltä sitten, että nämä on niin kaukana toisistaan nämä eri hyödylliset funktiot, että samaa funktiota ei voida niin kuin mutatoida toiseksi samanlaiseksi funktioksi ilman, että siinä tulee jotain ongelmia ja että se ei pysty hyppäämään vuodelta toiselle. Ja tätä on sitten tietysti moitittu sillä, että se käsittelee nimenomaan sitä yhtä funktionaalista ydintä, eli puhutaan aina siitä, että se ominaisuus ei saa vaihtua, vaikka evoluutio tietysti ei aina tästä välitä. Tästä itse asiassa malliesimerkki löytyy siitä ID:n siimamoottorikritiikistä, eli siinähän on nimenomaan tämä siimamoottorin välivaiheet on semmoisia, jotka esimerkiksi ruiskuttaa erinäköisiä aineita paikasta toiseen, eli niillä on aivan eri funktio kuin sillä siimamoottorilla, ja näin sitten se tavallaan korostaa sitä, että näissä ehkä vähän liikaa sidotaan sitä, että, sen, että se funktio ei saa muuttua. Mutta mä näkisin, että tässä on vielä isompi ongelma, ja tämä on se, että kun me tarkastellaan näitä ominaisuuksia, niin minkä ihmeen takia tässä kuvitellaan universaali muoto, eli kaikilla mahdollisilla proteiineilla olisi samanlainen kartta. Eli ajateltaisiin just sitä, että se kartta olisi jotenkin universaalisti fiksattu sillä lailla, että kaikki ominaisuudet olisivat semmoisia, että ne pystyisivät kehittymään evolutiivisesti. Mutta jos me kuvitellaankin, että meillä on universumi, jossa ne proteiinien laskostukset eivät suinkaan ole sitä, että ne olisivat kaikki keskenään samanlaisia, vaan niissä on eri muotoisia avaruuksia. Miksi näin ei voisi olla? Jolloin päädytään siihen, että jos meillä on, sanotaan vaikka pelkästään 4 funktionaalista ydintä, niin yhtäkkiä yksi niistä varmasti tilastollisesti on keskivertoa helpompi saavuttaa, eli se onkin semmoinen, että se on tasaisempi kuin ne muut. Ja mitä enemmän me ruvetaan miettimään mahdollisia proteiiniytimiä, niin sitä todennäköisemmin jokin niistä on A-funktionaalinen, B jokin niistä on sen muotoinen, että sitä voi kiivetä. Mä väittäisinkin, että tässä on tilanne todennäköisesti enemmän siihen suuntaan, että me nähdään näitä tasaisia avaruuksia, kun me tutkitaan tunnettuja proteiineja sen takia, että me nähdään ei-satunnaista eliöryhmää. Eli me otetaan ja tutkitaan jotain bakteereita ja muita, niin me ei oteta mitä tahansa elämää. Me otetaan elämää, joka on selvinnyt tässä maapallolla miljoonia vuosia. Meillä on evoluution läpikäyneitä, evoluution lopputuloksia, joten jos niistä löytyy semmoisia ominaisuuksia, jotka on evoluution tuotettavissa, niin minä en kyllä hirveästi ihmettele, koska niistä kaikista mahdollisista proteiiniytimistä, mitä voi olla ja mikä voi määritellä funktioksi, niin ne on funktionaalisia, mitä voidaan kiivetä. Ja niitä me tietenkin sitten nähdään, mikä on mun mielestäni enemmän tae siitä, että meidän pitää miettiä sitä kokonaiskuvaa aina, että missä me ollaan kehittämässä mitäkin ja mikä on oikeasti evoluution kannalta tärkeää. Evoluution kannalta esimerkiksi tärkeää ei ole se, että tuotetaanko me ratkaisuja kaikissa mahdollisissa universumeissa. Eliöiden tarvii selvitä ainoastaan maaplaneetalla ja sielläkin yleensä spesifeissä olosuhteissa. Ei tarvita universaalia ratkaisua. Turhaa selittää, että miten evoluutio tuottaa jotain universaaliselityksiä. Meillä ei ole ainuttakaan universaali selittäjää, joten meillä ei tarvitse selittää, miten tällainen universaali selittäjä syntyisi. Samoin sitten tietysti meillä on useita eri proteiineja, joten meidän on turha ruveta miettimään, että miten meillä on tavallaan se, että evoluutio välittää ainoastaan kelpoisuudesta ja siitä säilyykö se funktio samana. Mutta jos meillä on tällaisia rajoitteita kuin, että sen proteiinin funktion täytyy pysyä samana, niin siinä vaiheessa me ruvetaan miettimään, että miksi. Koska tämä vaikuttaa vähän semmoiselta ylimääräiseltä oletukselta, joka sanotaan, että ei tule ainakaan evoluutiosta. Ja samaa systeemiä voidaan jatkaa eteenpäin ja eteenpäin. Ja tämä perusajatus on tavallaan just se, että älä käsittele universaaliratkaisuna semmoisia, mitkä on lokaaleja, ja toisaalta ei pidä ratkaista lokaaleina semmoisia ongelmia, jotka on oikeasti niin kuin laajempia. Ja sen takia meidän pitää miettiä just sitä, että minkä ihmeen takia me mukaan oletetaan, että joka ikisellä proteiinifunktiolla olisi samanlainen kelpoisuusavaruus, ja olisi kaikki tasaisia. Voi olla, että osa niistä on hyvinkin piikikkäitä ja toiset niistä on latteempia ja niitä on vaan riittävän monta, niin totta kai me löydetään ne kaikki tasaisesti kiivettävät mäet.
Ja tässä on tavallaan se, että tämmöinen lähestymistapa on vähemmän uutta kuin mitä voisi luulla. Itse asiassa tämä vaikuttaakin vähän semmoiselta seuraavalta askeleelta, missä sitten ollaan jo niin kuin vaan hylätty se evoluutiokriittisyys ja muuten otettu nämä idean keskeiset argumentit ja ehkä toivon mukaan korjailtu. Niitä, tämä mahdollisuus tietysti on olemassa, että niitä on korjailtu. Mutta mä itse näkisin, että tämä on ihan uusi juttu. Ajattelu on kuitenkin pikkasen liiattelua. Ja mulla tulee vähän mieleen just se, että nämä tämmöiset ongelmat ja haasteet ja uudet kiinnostavat selitysmallit tuntuu aina vähän samanlaisilta kuin se vanha klassikko kreationisti argumentti, missä ajatellaan, että on ihan selvää, että informaatiota ei voi tulla lisää, ja se on arkijärjellä viisasta, koska jos meillä on tämmöinen geeni kuin yksi, niin jos se kopioituu, niin sitten meillä on kaksi geeniä yksi, ja meillä ei ole uutta informaatiota. Sitten samoin, jos me ajatellaan, että jos meillä on geeni yksi ja se mutatoituu geeniksi kaksi, niin sitten meillä on geeni kaksi ja se on ehkä uutta informaatiota, mutta se geeni yksi on tuhoutunut, joten me ei olla saavutettu uutta informaatiota. Tämä vaikuttaa tosi järkevältä, kunnes sä muistatkin, että hetkinen, sulla voi ollakin niin, että ensin sulla on geeni A, joka kopioituu, ja sen jälkeen, kun tähän tulee mutaatio, niin meillä yhtäkkiä meillä onkin A ja B, ja meillä voi olla uutta informaatiota. Ja tavallaan se, että ei muisteta katsoa sitä yhteisvaikutusta. Katsotaan vaan, että meillä on ainoastaan pistemutaatioita ja kahdentumisia, ja niiden kautta informaatiota voisi periaatteessa muuttaa ilman, että se on tuhoutumista. Ja me ollaan käsitelty kahdentuminen ja pistemutaatio molemmat, joten nyt ei ole vihollisilla mitään käsillä, mutta oikeasti se kokonaisuus on aina aavistuksen mutkikkaampi. Ja mulla on vähän semmoinen ajatus, että mä en ihan hirveästi nyt odota mitään uutta jumalatodistusta tuolta Zachary Adamilta tästä tapauksesta.